vaikuttaa. Sukuelet. No, minäpä etsin. Katsotaanpas. Noihin ei kannattanut koskea. Se tuli jo selväksi. Alkoiko taas nyt olla tämmönen hetki, että on ihan tarpeeksi pelaajatu? Mikäs tää pointti oli? Niin se oli kai vaan toi juttu, mikä tuli mun perässä, niin sitä varten. Kai. Vähän takkiini, mutta näköjään sain tuolla tavalla avattua sen. Piti vaan mennä saatanallisiin rinkkeihin. No niin, nyt kyllä aletaan olla ihan helvetin ytimessä. Saatanan makuuhuoneessa. Vieläks tää jatkuu? Jaha? I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands. Tell me, is everything nice and clear now? Am I the villain? Yeah. Good and evil. Such comforting concepts, but hardly applicable. Are you so blind that you see no good in me or evil in Agrippa? En tiedä, mutta ota siitä Agrippan päät. Eikö? Hui. Selvä. Sillä on täällä omat happobileet. Tuota noin. I wonder what I should do. Siihen käseen. Mikä toi olisi on? Mä näin edes muista. Onko mä käyttänyt tuota koneen osaa johonkin? No joo. Hiljupuutan palukuta. Vaan sullekin. Mun sattikin lupis vielä soimaan. Olepa. Sulla on ihan hyvä mökki täällä, ei siinä. Mut kerro mullekin, mitä mun pitää tehdä. No, me menen suos available. Aha. Onks täällä niinku mitään? Niinku mitään? Muuta kuin, siellä se jätkä vaan. Ota yksi kappale päätä, kun se halusi tulla tänne. That's not open yet. Okei. Okay. Kuinka se saadaan avattua? Do you see it? Okay. A whole other world. Oh, isn't it beautiful? I can finally return home. Thank you.
mitä? Mitä täällä tapahtuu? No. Sinne meni. Mitäköhän tossa piti tehdä? Ei mulla ole enää mitään esineitäkään, millä mä olisin saanut. Thank you, my friend. Your sacrifice won't be forgotten. You will be celebrated forever. Häh? Okei, se loppukin siihen. Mitä ihmettä? No. Ei kai siinä sitten. Eli herra Aleksanteri pääsi sitten sinne toiseen. Todellisuutensa menee ikinä olikaan matkalla. Nyt jäi vähän auki. Mitä sille mun päällekin tapahtui? Pääsikö sekin menee? Pitikö mun tehdä sinun lopussa oikeastikin jotain, vai oliko se vaan säätämistä? Jäi nyt vähän auki, mutta... No... Eipä siinä, mutta... Oli oikeasti hyvä peli. Jos et ole vielä pelannut, niin suosittelen. Niin, siinä mielessä siis hyvä peli, jos vaan kestää sitten säikättelyä ja pelkoa sun muuta jännää. Mutta... Katos, Tappi oli ukkonakin käynyt siellä. Mikko Tarmia. Jees, mutta katsellaan sitten, en tiedä vielä mikä olisi seuraava peli. Olen ajatellut muun muassa Silent Hill 4 ja sitten tietenkin aikanaan toi Dead Space 2, mutta katsellaan. Laittakaa tekin ehdotuksia, käykö kattoo, jos on jotakin mietityksiä. Mutta mä pistän nauhoitukset poikki ja seuraavaan pelaillaan. Jees. Morjesta vaan kaikille! Okei. Siinä käy tolla tavalla sitten. Mutta ilmeisesti muuten ihan samannäköinen loppu. Onko? Ei. Nyt on jo vähän erinäköinen. Jotakin astraalisia tunnelmia täällä. Tähtiliitä tai mitä liian. Hei, mähän on niinku... Jossain määrin hengissä. Pitääkö mun niinku liikkua? There he is. Do you see him, Vaya? He deserves so much more. Please, help him. I know you can. Okay. Don't worry, Daniel. It will be all right.